Ota välissä minussakin kuva. Ota välissä minussakin kuva. Joo. Mä välillä no, ottaa tämän. Eli tuota... Mitä helvettiä? Ei helvetti. Miten tämä helvetti toi? Eiköhän lähet. Nyt lähetti. Nyt sillä. Nyt sillä. Helvetti. Mitä helvettiä? Sitten käännäpä sitä itse sitä ohjelta. Entäs se, no? Mitä helvettiä? Otas. Mitä helvettiä? Valita. No nyt lähtee sit. En mä osaa nyt tätä omaa. Lähä vielä sen. Nyt se. Ready to get ready. Nyt se vastaa. Nyt lähtee. Lähetä. Mä oon nyt niinku heistäipä lähtee ajamaan niinku ahingossa Isman päälle. Isma laitellaan päälle ajeta tässä. Mä aion voittaa tän. No heiskas pakettimattojen pakettilomalle helvettiin. Heiskas pakettimattojen lomalle helvettiin. Onko hieno? Ihan hieno. Heiskas paketti matkoin lomalle helvettiin. Katoohan nyt raja. Ai. Nyt lähetti perkele. Lähetähän heiskas paketti matkoin lomalle paikalle helvettiin. Nyrkkeileekö se on mitä se teki? No nyrkkeilee. No, riittää niinku lyödä noita vastapelaajilta tossa. Ai joo. Niin. Perkelee paskaa. Ammut saatana siitä. Ai varoa teidän auto alle. Ettei tätä auto alle. Niin. Ei auto alle edetä kaikkia. Ei! Jarruta! Hullu! Mä aikaa jäljellä 20 sekuntia. Joo. Ei, mä oon oikeesti häviöllä tämä oikeesti. Mulle riittää, että mä oon ajan samaa aikaa. Joo. Mä oon saanut vähän elämää takas. No niin. Ei, kato. Ei. Fini, se melkein pääsit. Tossa olisi ollut maali. Niin. Painanko nyt pois? Kokeillaan vielä. Painanko pois tää kuva? No, aloita alusta.